Jos stressi olisi vain huono fiilis, se menisi ohi yhdellä järkevällä ajatuksella. Mutta stressi on kehon biologinen hälytysjärjestelmä ja se voi käynnistyä nykyään ihan arjen asioista, kuten sähköposteista, kalenterista, keskeytyksistä, riidoista. Kun tällainen hälytys jää päälle, keho alkaa pitää sitä uutena normaalina. Silloin olo ei rauhoitu, vaikka tilanne olisi jo ohi. Katsotaan seuraavaksi, mikä ero on lyhytaikaisella ja pitkäaikaisella stressillä. Lyhytaikainen stressi, se on keholle luonnollinen ilmiö, ikään kuin energian nostattaja. Hoidat tilanteen ja sitten palautuminen käynnistyy, kun tilanne on ohi. Kun taas pitkittyneessä stressissä palautuminen ei pääse kunnolla käyntiin, kehon hälytysjärjestelmä jää päälle ja se toimii kuin uhka olisi edelleen läsnä. Siksi moni voi ajatellakin, että mä tiedän järjellä, että ei ole mitään hätää, mutta miksi kehossa on silti tällainen hätä tai turvattomuuden tunne? Miten se hälytys sitten käynnistyy aivoissa ja kehossa? Mennään stressijärjestelmään. Kun aivot tulkitsevat uhan, keho reagoi sekunneissa. Yksi tärkeä reitti on tällainen kuin HPA-akseli, hypotalamus, aivolisäke, lisämunuaiset. Se nostaa stressihormoneja, kuten adrenaliinia ja kortisolia. Adrenaliini, se on niin sanotusti nyt heti energia. Se valpastaa, laittaa toimintaan. Kortisoli, se on enemmän pidempi käyttövoima. Se pitää järjestelmää käynnissä, jos uhka jatkuu. Tässä tulee arjen ansa. Joskus keho käynnistyy ilman oikeaa ulkoista uhkaa. Keho voi aktivoitua myös pelkän ajatuksen perusteella. Jos mieli alkaa pyörittää pahinta mahdollista, keho reagoi kuin se olisi jo totta. Tätä kuvataan nocebo-ilmiönä. Odotus ja ajatus voivat tuottaa kehollisen stressireaktion. Siksi stressi voi lähteä liikkeelle vain yhdestä viestistä esimerkiksi. Aivot tulkitsevat sen mahdollisena uhkana. Ja stressi, se ei tule vain yhdestä lähteestä, vaan se voi kasaantua. Stressi ei siis aina ole samaa laatua. Sitä voi tulla esimerkiksi fyysisenä kuormana, kemiallisena tai tunnepohjaisena kuormana. Tärkeä pointti on, että nämä voivat kasautua samaan päivään. Silloin pienikin ärsyke, kuten yksi sähköposti, voi olla se viimeinen pisara, joka laukaisee kehon hälytystilan. Jos tätä jatkuu pitkään, keho alkaa väsyä. Siksi tällä on oikeasti väliä. Kun stressitila pitkittyy, se kuormittaa palautumista ja altistaa monenlaisille terveyshaasteille. Siksi tavoite ei ole puristaa kovempaa, vaan opettaa hermostolle reitti takaisin kohti turvan tunnetta. Tällä viikolla tehdään yksi tärkeä perusjuttu, oman kehon stressikartta. Missä stressi alkaa tuntua sinussa ensimmäisenä, ennen kuin se on tapissa? Mikä on sinun ensimmäinen pieni merkki stressistä?